No niin, tervetuloa Kuopion taidemuseon taidevartille jälleen sankoin joukoin. Tänään taidevartin aiheena Magnus Enckellin maalaus Pää, sulkeissa Bruno Aspelin. On kulkenut myös pelkällä päänimellä jossain vaiheessa. Magnus Enckellistä ensin hieman. Magnus Enckell on syntynyt Haminassa marraskuun 9. päivä 1870 Vehkalahden kirkkoherran Karl Wilhelm Enckellin nuorimmaiseksi eloon jääneeksi lapseksi kuudesta lapsesta. Ja 1881 meni Porvoon lyseoon ylioppilaaksi opiskelemaan ja valmistui sieltä 1889. Ja Porvoon vuosina 1887 tutustui itseään vanhempaan Albert Edelfeltiin, josta tuli hänelle elinikäinen ystävä ja tukija. Eli vaikutusvaltaisia tukijoita ja taiteensa arvostajia jo hyvin nuorelta iältä hänellä siis oli. Ja tosiaan ylioppilaaksi kirjoitettuaan lähti sitten Helsinkiin 1889, ilmoittautui siellä Suomen taideyhdistyksen piirustuskouluun, mutta oli tyytymätön opetuksen tasoon ja jätti sitten koulun kesken ja siirtyi sitten seuraavana vuonna eli 1890 Gunnar Berntsonin yksityisoppilaaksi. Berntson ehkä tunnetuin Morsiamen laulumaalauksestaan, lienee tuttu kahvimainos. Meininkejä. Seuraava opinahja oli sitten Pariisissa. Enckell matkusti ensimmäisen kerran Pariisiin 1891. Oli siellä vuoden päivät ja opiskeli Académie Julianissa Pariisissa, niin kuin niin monet muutkin suomalaistaiteilijat noihin aikoihin. Ja taloustilanteen ollessa huono, niin joutui palaamaan sieltä Pariisista sitten Suomeen, mutta sitten jo seuraavana vuonna, eli 1893, sai matka-apurahan ja sen turvin pääsi sitten uudestaan Pariisiin. Ja tältä toiselta Pariisin reissulta on sitten myös tämä päämaalaus. Ja seuraavaksi ajattelin seuraavaa. Kun pää on siis maalattu 1894, ja tässä vieressä sopivasti oleva Akseli Gallen-Kallelan Sammon-ryöstö 1893, eli vain vuotta aikaisemmin. Ja periaatteessa miehet on niin kuin samat koulut käynyt Pariisissa opin saanut. Gallen-Kallela tietysti vanhempi kuin Enckell, mutta joka tapauksessa. Niin voi miettiä, että mitä tässä niin kuin vuoden sisällä oikeasti on tapahtunut. Että tästä päästään tavallaan tuohon. Ja seuraavaksi toivoisinkin sitten teiltä osallistumista. Mitä Enckellin maalauksessa teistä näkyy? Mitä se esittää? Mitä se tuo teille mieleen? Mitä se teille kertoo? Jos siinä on jotain erikoista, niin sellaisetkin huomiot mielellään vastaan otan. Toimitaan siis sillä tavalla, että ensin te kerrotte minulle, että mitä siellä on, ja sitten minä yritän löytää sieltä taustoista semmoisia selittäviä tekijöitä, että miksi näin. Kuka haluaa aloittaa? Ihan kuin peruskoululuokan kanssa. No, siellä on miehen muotokuva, eikö niin? Olemmeko tästä yksimielisiä? Joo. Onko se elossa vai kuollut tuo mies? Bruno Aspelin, joka mallina oli, niin oli kyllä elossa tässä vaiheessa, mutta sairas ainakin oli kalpea. Sairas kalpea, joo. Onko kovin tumma on tuo tausta ja synkkyyttä huokuu. Tausta on synkkä, tumma. Mikä toi tila on, missä tuo mies on? En tiedä, mutta tuossa on vähän niin kuin kaksi eri maalasta. Tuo pää on niin kuin jostain eri maailmasta kuin tuo tausta, koska se ilman tuota päätä tuo voisi olla jonkunlainen abstraktimaalaus. Joo, kyllä. Haluatko sanoa myös, että pää on niin kuin viimeistellympi tavallaan kuin tuo itse tausta? Taustahan on hyvin tuommoinen niin kuin viitteellinen. Se on vaikea sanoa, mikä on viimeistelty, mutta eri tavalla maalattu. Joo.
eri tavalla maalattu. Entäs muuta? Koska tuo sisäänpäin kääntynyt katse hänellä tuolta, tuo ulkomaailma unohtuu tuossa. Joo, hänellähän on siis silmät kiinni tuossa kuvassa, kyllä. Eli olet sitä mieltä, että hän on nyt kääntynyt sisäänpäin. Joo, selvä. Entäs muuta? Tuossa on näkevinään hartiat tuon punaisen alla, että niin kuin se olisi ollut tyytymätön siihen kroppaan ja peittänyt sen sitten. Että taiteilija on itse asiassa maalannut ensin vartalon tälle miehelle, mutta siitä ei ole tullut toivotunlainen ja hän on sitten ratkaissut tämän ongelman peittämällä sen tuollaisella. Joo, joo. Minusta siinä on myös yö. Yö. Eli ikään kuin siellä olisi tumma yö taivastolla ylhäällä ja joo. Sellaista vuorten siluettia. Joo, eli että siellä on sitten niin kuin joku ympäristö, missä hän on. Muuttuiko se Suomen tilanne tuossa vaiheessa? Sortovuodet taitaa olla vielä edessä päin. Nyt jos en muista. No, siinä on jokainen välikylä. Niin, kyllä. Mustavirtaisen välissä. Aha. Ai niin, tuolla henkilöllä. Tämä henkilö on jossain välitilassa, joo. Minkä ja minkä välissä? Sairaudesta ja kuolemastahan tuossa nyt on ensimmäisenä puhuttu, no, että voi ajatella sitä, että onko siinä siirtymävaiheessa ikään kuin. Joo. Tai sitten ei. Taulun kaikki osat voisi olla niin kuin, symboleja. Joo, symboleja, kaikki osat. Eli haluat sanoa, että myös se pääkin voisi olla symboleja. Niin, aivan. Siellä on siis jotakin enemmän tai muuta kuin mitä siinä itse asiassa yksiselitteisesti näkyy. Joo. Entäs muuta? Se on niin kuin ikään kuin naamio. Naamio, joo. Elikkä piilossa joltakin tai kätkee jotakin. Joo. Aika hyviä. Vieläkö joku haluaa lisätä tähän mainittuun jotain? Ei. Selvä. Nyt yritän muistella, että mitä on sanottu ja katso, että löytyykö niille selityksiä. Niin, tyylisuunnasta jos puhutaan, niin puhutaan symbolismista. Symbolit nousi esille. Symbolismi kuvataiteessa ei välttämättä tarkoita sitä, että asia olisi niin kuin suoranaisesti jonkun toisen symboli, mutta toisaalta ehkä tarkoittaa, että tähän liittyy myös aika paljon mystiikkaa, mutta symbolismi tietyssä mielessä on vastareaktio tälle aikaisemmalle realismille. Että kun itse asiassa on hyvin mielenkiintoista tässä näyttelyssä pohtia sitä, että kun näitä maalauksia katsoo eri ajoilta, niin se ajatus siitä, että mitä on ajateltu, että täytyy maalata tuoda siinä maalauksessa esille, niin se muuttuu ja sitä kautta sitten tyylit ja tekniikat muuttuu. Että jos 1800-luvun alkuvuosikymmenenä tuossa ensimmäisessä salissa, niin siinä kun katsoin niitä maalauksia, niin nehän on hyvin ihanteellisia. Toisin sanoen maalattiin asioita ulkoista todellisuutta sellaisena kuin sen pitäisi olla. Todellisuudessa kansankuvaukset, mitä tuolla on, niin ihmiset ei ehkä ollut noin puhtaita ja kirkasotsaisia ja hyvää tapaisia kuin mitä noissa kuvissa näkyy. Sitten 1800-luvun lopulle tultaessa realismi ja ajatus siitä, että täytyy maalata se, mitä näkee. Todellisuus sellaisena kuin se on, syylät ja kaikki, mistä sitten seuraa sellaisia asioita, että aiheet voi olla hyvinkin karuja. Esimerkiksi tuo Gallen-Kallela eksynyt tai mätänevä kuha tuolla. Kun ne asiat on siellä todellisuudessa, niin ne täytyy maalata. Mutta sitten symbolismissa ajateltiin, että täytyy tietyssä mielessä maalata semmoisia asioita, joita ei näe. Se ihmisen sisin, persona, psyyke, maalata sitä niin kuin henkistä puolta. Ja kun se ei tietysti ole niin kuin suoranaisesti näköisellä, niin tästä nousee ongelma, että miten kuvata sellaisia asioita, mitä ei voi nähdä. Ja tämä liittyy tietysti yleisemminkin tieteen kehitykseen. Esimerkiksi psykologia kehittyi jo, Freud julkaisi unien tulkintansa 1900, mutta oli jo varmasti niin kuin tässä vaiheessa teorioita kehittelemässä.
Toisaalta sitten luonnontieteen puolella kemia ja fysiikka kehittyi, alettiin niin kuin oikeasti tutkia sellaisia asioita, joita paljalla silmällä ei näe. Samalla tavalla kuin ihmisen psyykettä tai persoonaa ei suoranaisesti voi nähdä. Mutta nämä nyt on aika ehkä kaukaa haettuja, mutta joka tapauksessa niin kuin yleinen ajatus oli tällainen. Ja tämän lisäksi sitten symbolismissa kiinnostuttiin niin kuin unista, myyteistä, saduista, tämmöisistä asioista. Ja toisaalta oltiin sitten kiinnostuneita ihmisen elämän käännekohdista, jotenkin nähtiin, että ne on semmoisia merkityksellisiä hetkiä. Syntymä, kuolema, mistä olikin tuossa puhetta äsken. Toisaalta sitten niin kuin lapsuuden ja aikuisuuden raja jotenkin koettiin, että siinä lapsuudessa on joku semmoinen viattomuuden aika, jota sitten aikuisena on jo hyvin vaikea enää tavoittaa. Symbolismi sai alkunsa kirjallisuuden puolella. Charles Baudelaire oli varmaan se tunnetuin edustaja 1800-luvun puolimaissa, julkaisi jo Pahan kukkia -teoksensa. Taustalla vaikuttavia ajatusmalleja oli uusplatonismi. Platonin ideaoppi on siellä siis taustalla. Platonhan sanoi, että tämä todellisuus on vain heijastumaa ideoiden todellisesta maailmasta. Ja Platonhan oli sitä mieltä, että taide, sikäli kun se kuvaa tätä näkyvää maailmaa, niin on itse asiassa heijastuksen heijastusta, kun se ideoiden todellinen maailma on siellä jossain, joka heijastuu tähän näkyvään maailmaan. Ja sitten kun siitä vielä tehdään kuvaa, niin sitten ollaan jo aika kaukana. Mutta uusplatonismiin liittyy myös tämmöinen mystinen elementti, mystiikkaa. Eli jotenkin ajateltiin, että taiteen kautta pystyy rakentamaan tämmöisen sillan tämän meidän todellisuuden ja sitten sen ideoiden maailman välille. Ja tätä kautta mukaan tulee myös sitten monenlaisia niin kuin uskonnollisia asioita. Eli toisaalta siellä on semmoinen uskonnon mystiikka, mutta sitten toisaalta 1890-luvulla Pariisissa oli myös aika dekadenttia meininkiä. Siellä käytettiin erinäköisiä aineita, tajuntaa laajentavia aineita, alkoholia, huumeita. Harrastettiin mitä moninaisimpia seksuaalisia suhteita. Ja tähän dekadenssiin tavallaan liittyy myös sitten semmoinen niin kuin maailmaan kyllästyminen, joka toisaalta on itse asiassa saman kolikon kääntöpuoli kuin siellä platonismissa, mutta ehkä vähän niin kuin raadollisempi sellainen. Sitten niistä väreistä oli puhetta. Tämä liittyy siihen, tai nämä kaikki asiat tietysti liittyy toisiinsa jotenkin, mitenköhän minä saisin tämän kauniisti muotolta. No, joka tapauksessa, jos luonto, se mitä ympärillä on, niin oli hallinnut maalaustaidetta aikaisemmin, niin sitten symbolismin piirissä tavallaan otettiin itselle takaisin se oikeus siihen luontoon. Tavallaan se ajatus oli se, että tärkeää ei ole se, mitä siinä ympärillä on, vaan tärkeää on se, miten minä sen koen. Eli tämmöinen hyvinkin jyrkkä individualismi, yksilöllisyys, oma vapaus suhteessa todellisuuteen niin sanotusti. Ja sen takia nämä kulissit näissä teoksissa tai maailma näissä teoksissa niin on toisen näköinen. Eli värimaailma siellä ei välttämättä suoranaisesti liity ympäröivään todellisuuteen, vaan siihen, miltä taiteilijasta itsestään tuntuu. No on tällä Enkkelintä lainaus. Hän on sanonut, että luonnossa ei ole värejä. En halua antaa luonnon kiehtoa itseäni. On kuin siinä rakastaisi juoksevaa vettä, joka onkin jo kuivunut paikalleen tai virrannut pois. Persoonallisuutta, joka loistaa ihmisen sisältä eikä vaihtele joka säässä, sitä etsin. Toisaalta vielä tähän jotenkin liittyy myös tämmöinen, niin kuin, mitenköhän sen sanoisin, vähän semmoinen ehkä ylimielinen asenne. Ei tämä niin kuin ollut enää rahvaan taidetta. Ja itse asiassa kuvaavaa on se, että Enkel joistakin teoksistaan puhuu niin kuin myyntitauluina ja toisista sitten semmoisina teoksina, jotka on sitä oikeaa taidetta. Mainittiin, että se näyttää ehkä naamiolta tuo, tai kenties patsalta. Myös antiikki oli semmoinen asia, joka vaikutti. Antiikin veistokset koettiin se, tavallaan niissä nähtiin se
androgyyni sukupuoleton kauneus niissä antiikin mieshahmoissa. Mitenkäs tuo tunnelma, onko se hilpeä tuossa? Itse asiassa mä väittäisin, että tämä symbolismi on aika vakavaa. Ei niin kuin, ja ehkä juuri tästä syystä toisin kuin esimerkiksi tästä Gallen-Kallelan Sammontaanosta, jos olitte taidevartilla, niin josta on paljon hupaisia tarinoita, niin tähän symbolismipuolen teoksiin niin ei niihin liity semmoisia hauskoja anekdootteja ehkä samalla tavalla. Jotenkin suhtauduttiin hyvin vakavasti siihen omaan tekemiseen. Ja semmoinen synkkä mielisyyskin siellä taustalla jotenkin väijyy. No, tämä dekadenttiin maailmaan kyllästyminen, se, että lausunnot saattoi olla sitä osastoa, että minne tahansa, kunhan ei tänne tarvitse jäädä. Että vähän jopa semmoista niin kuin ajatusta, että kun nuorena kuolee, niin tulee vähän edes kaunis vainaja. Tähän liittyy melankolia-ihannointi. Tavallaan ajateltiin, että se melankolia, semmoinen surumielisyys, on hyvä asia, että siitä kumpuaa jotakin niin kuin korkeaa, syvää mietteistä. Tätä termiä käytettiin paljon. Ja tähän liittyy myös sitten juuri syntynyt kauhukirjallisuus, goottinen kauhu, tietyssä mielessä Edgar Allan Poe kauhutarinoineen ja Frankenstein ja vähän varhaisempi Bram Stokerin Dracula. Ja kaiken tämän sanottua, niin sanon vielä sen verran, että oli myös sellainen ajatus taustalla, että suuri taide on arvoitus tai arvoituksellista. Että tavallaan sitä ei voikaan selittää, että mistä siitä on kysymys, koska se jotenkin nousee niin korkeisiin sfääreihin. Ja välillä tuntuu, että taiteilija itsekään ei aina ollut selvillä, että mitä hän oli tekemässä. Enkel näihin aikoihin kirjoitti kirjeissään monta kertaa, että minä en osaa tätä, enkä voi tätä selittää, että mitä olen nyt tekemässä. Että jotenkin se taiteilija myös oli niin kuin hyvin pitkälle omaksunut tämän niin kuin ajatusmallin siitä, että jotakin mystistä tapahtuu taiteilijan ja hänen työnsä niin kuin välillä. Olipa hiljaista. No itse tästä maalauksesta sitten vielä hieman. Kellokin on jollain paljon. Tosiaan syntyi toisella Pariisin reissulla silloin 1893-94, joka oli hyvin tuottosa reissu enkelille ylipäätään. Ja hän itse piti tätä toisena tuon kauden pääteoksenaan, herääminen teoksen rinnalla. Mä näen tästä heräämisestä kuvan. Siinä on nuori poika heräämässä. Siinäkin hyvin viitteellinen tuo ympäristö, niin kuin näette, ja värit hyvin niukat, joka kuuluu myös tyyliin tässä vaiheessa. Tavallaan hyvin tasaiset väripinnat ja hyvin koristeellisia nämä muodot. Alun perin teoksessa oli kahdet kasvot. Eli se ei ollut ihan kaukaa haettu juttu, että ikään kuin siellä punaisen viitan alla, tai mikä tuo punainen tuossa nyt onkaan, että siellä näkyisi jotain muuta. Eli siinä oli nämä miehen kasvot, jolla on silmät suljettu, ja sen lisäksi siinä oli sitten naisen kasvot, joka katsoi näin aikalaistodistusten mukaan ankarasti katsojaa. Eli se nainen oli silmät auki. Mutta Enkel itse ei ollut tyytyväinen tähän missään vaiheessa, hän jotenkin ei saanut sitä ikään kuin valmiiksi sitä maalausta, ja sitten päätyi poistamaan ne naisen kasvot tuosta. Ja muutenkin kirjeissä ystävinsä kanssa niin vähän saa sen kuva, että hän ei niin kuin jotenkin ollut tyytyväinen siihen, että se ikään kuin ei tullut valmiiksi. Toisaalta tähänkin ehkä liittyy semmoinen symbolismiin usein liitetty ajatus, että ne luonnokset jotenkin on aidompia kuin ne valmiit taideteokset, koska niissä ei ole tarvinnut puleerata siistiä sitä niin kuin ketään varten. Joka tapauksessa maalaus oli sitten, niin ja se vielä näistä, että mitä kertoo se, että enkeli itse arvosti tätä teosta, niin hän kun ennen Suomeen paluutaan silloin 1894, niin hän tuhosi ison joukon valmiita teoksia tai valmistumassa olevia teoksia, että oli itse siis hyvin kriittinen omaa taidettaan kohtaan. Mutta pää kuin myös sitten tuo herääminen ja sitten nuotan kutoja niminen maalaus, niin oli 9
1894 esillä Suomen taiteilijan näyttelyssä. Ja siellä tuli sitten puhetta, että se pitäisi arpajaispalkinnoksi ostaa. Ja Enkel oli vähän sitä mieltä, että tämä ei ole semmoinen taideteos, ei niin sanottu myyntitaulu. Itse asiassa mulla on siitäkin täällä Enkelin itsensä tekstiä. Ja tässä ehkä myös kuvastuu tavallaan se suhtautuminen sitten siihen suureen yleisöön. Kalastaja on ainoa, jota suuri yleisö on varauksetta ihailut. Kalastaja on siis tässä nyt se nuotankutoja maalaus. Ja minä kun olen ylpeillyt, että teillä kotimaassa on jo niin kehittynyt maku, että asetatte ensisijalle aspeliinin ja tuskin edes kehotitte minua asettamaan kalastajaa näytteille. Ja nuotankutoja tosiaan sitten ostettiin taiteilijaseuran arpajaisiin ja sen jälkeen sitten ruvettiin puhumaan, että taideyhdistyksen arpajaisiinkin tarvittaisiin palkinto. Ja pää oli sinne ehdolla. Ja Enkel itse kirjoitti sitten, että aspeliinia en kernaasti näkisi arvottavan pois, mutta Madonnan, joka oli siis kopio Germain Pilonin veistoksen mukaan, niin he tuskin tyytyvät. Jää vain jäljelle pyyntö, että he odottaisivat tai sitten antaa aspeliin, mutta se tuntuisi minusta todella pahalta. Eli jotenkin se myös sitten se henkilökohtainen suhde näihin taideteoksiin tavallaan tulee sitten tämmöisissä kohdin ehkä esille, että tämä ei ole semmoinen taulu, joka arpajaispalkinnoksi kuuluu, vaan jonnekin ihan muualle. Sitten vielä yksi asia. Onkohan minulla täällä joku hyvä muistiinpano siitä on. Nyt kun olemme Suomen taiteen tarinan äärellä, niin siitä myös miettiä sitä, että kenenkä tarinaa tässä oikeasti kerrotaan. Että jos Magnus Enkeliä miettii, niin hän on Suomen taidehistorian kirjoituksessa ollut hyvin ongelmallinen henkilö, koskapa pian sitten tämän lyhyen symbolistisen kauden, jossa siis teokset oli tämän näköisiä, niin sen jälkeen niin hän siirtyi sitten värimaalaukseen ja fantasia-aiheisiin. Tässä on Heräävä fauni. Ja jos näitä nyt miettii, näitä Enkelin mieshahmoja, niin mitä sanotte? Mitenkä taiteilija on katsonut malliaan? Onko tässä kyse semmoisesta sukupuolettomasta viattomuudesta? Ja niin kuin näette, niin tässä vaiheessa väriäkin on, jota pidettiin siis semmoisena naisellisena keinona. Jotenkin sitä Enkelin sukupuolista suuntautumista, niin sitä kierrettiin kuin kissa kuumaa puuroa. Jotenkin se haluttiin selittää pois. Tai siihen ei kuitenkin puututtu, vaan puhuttiin tästä henkisestä kamppailusta, siitä, miten hän ei sortunut tähän dekadenssiin. Ehkä rohkein maininta on siitä, että Pariisin vuosina tällä 1890-luvun puolimaissa, niin hänellä oli ylikiihkeitä ihmissuhteita. Jos samoihin aikoihin elänyt Oscar Wilde Dorian Grayn muotokuva esipuheessa sanoi, että taiteen tavoite on paljastaa taide ja kätkeä taiteilija. Wildea tuntevat ehkä tajua, että Wilde ei todellakaan ehkä ollut tätä mieltä, mutta Enkelin tapauksessa tämä jotenkin toimii näin. Että se itse henkilö tavallaan jää kaiken tämän apparaatin taakse. Toisaalta se on mielenkiintoista, että mitenkä niin kuin, etenkin myöhäistuotannossa noin selkeästi niin kuin minun mielestä ainakin seksuaaliset kuvat on onnistuttu selittämään jotenkin ihan muuna ylevänä, syvähenkisenä. Tai ainakin niin, että ei ole puututtu siihen puoleen, koska kyllä minusta noin etenkin sitten tuon myöhäisemmän tuotannon kuvat, niin kyllä ne näyttää joltain ihan muuta. Vai? Ja varmasti niin kuin seksuaaliset vähemmistöt ja muutkaan vähemmistöt, tai mitkä tahansa vähemmistöt, niin on semmoisia, jotka ei tässä tarinassa välttämättä tule esille, mitä ehkä on hyvä meidän välillä miettiä.
näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitoksia.